elämä lipuu silmien ohitse aina kun joku läheinen ottaa ja niin sanotusti potkaisee tyhjää. Olkoonkin, että ikää on monesti nykyajassa enempi kuin ennen ajasta poistumisesta. Tässä tämä melkein marraskuinen ilma, helmikuun 14. päivä Hietaniemen hautausmaalla. Muistuttaa elämän kuolevaisuudesta. Kelihän on kuin marraskuulta. Noin 30 vuotta sitten 86 keväällä hautasin isäni Kurun hautausmaalle. Ja nyt silloin seurassani ollut vanhin veljeni Erkki ja muut sisarukset nykyään edesmennyt äitini olivat saattamassa Viljo Leonardin hautaan ja itse kävin tilaisuuden jälkeen peittelemässä isäni yksin, kuten myöhemmin 98 myös äitini. Tässä tovi hiljaisuutta, keli ja mieli on silti syytä pitää avoimena, sillä meillä ei elämä lopu kuolemaan, vaan se jatkuu. Toistaiseksi. Oli mietteet sitten kuinka karuja tahansa kulloinkin, kun läheinen poistuu keskuudestamme. Erkille toivottelen tässä hyvää, rattoisaa, leppoisaa matkaa Tuonelaan. Kohtasimme elämän varrella satunnaisesti. Joskus retkeilen keskenämme Lappia myöden Teiskossa ja niin edelleen. Mutta nyt on jäähyväisten aika.